Mitä luuseri? Me ei olla ikinä hävitty slip and flippiä, eikä nytkään hävitä. Ei todella. Ei mekään oltu ennen tätä päivää, mutta me hävittiin. Niin. Tää on se päivä, kun kaikki, jotka eivät ikinä voittanut, niin häviää slip and flipissä. Janne, anteeksi, mutta tässä on kysymys siitä, että te ette ollut ikinä ennen hävinnyt, mutta te olette paskoja. Mutta me ollaan hyviä. Okei, mitä looseri? Häviäjä joukkue. Mitä häviäjät? Ette päässyt finaaliin. Oltiin niin ylimielistä äsken, mutta nyt looseri joukkueessa sitä ollaan tässä taas. Mikä fiilis? Everything will change one day. Every mom is gone.
Yeah.